2 metriä oli aika paljon vähän kauempana. vielä eteenpäin siinä. Ja taas menen tonne. Joo. Oi, taitavasti. Hyvin keskitty, rytmi oli hyvin vaihteleva, teki isompia, korkeampia, lyhyempiä, pitempiä, matalampia hyppyjä, mutta hyvin tarkkaan katsoi, että miten nämä pitäisi mennä. Mennään uudestaan. Oi, hyvä. Paljon tasaisempi rytmi. Ja sillä oli vähän pää myös alempana, mikä oli ihan kiva juttu. Otetaan vielä. Ja osa koirista oppii ihan vain sillä, että se toistaa. Ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Koira harjoittelee ja kokeilee uusia. Sitten toiset tarvii, niin tuolla Luksille ehdottelin noita muutoksia, niin tarvii vähän sitä vaihtelua sinne, että koira pysyy hereillä. Tuli. Noin, oikein. Tömisee vielä niissä alastuloissa, mutta alkaa jo sitä rytmiä löytää siellä. Ihan vielä mennään. Tuli. Takajaloista. Takajaloista se ei tässäkään ole ihan varma, että mitä sen pitäisi niillä tehdä. Että ne on vähän jäykät ja se potkii niitä sitten taakse ja välillä se nostelee vähän niitä. Ja välillä se nousee sitten se koko perä sieltä pikkuisesti ylös. Se on vähän hakusessa sillä, mutta siinä tapahtuu koko ajan mukavasti kehitystä. Et alkuvaiheessa ei tarvitse tehdä mitään muutoksia. Sitten kun siihen alkaa tulla sujuvuutta, sitä on tuttu, niin kaikki ne, mitä mä näytin, niitä variaatioita tuolla Luksille, niin kaikkia niitä voit kokeilla sinne silloin tällöin. Vähän erilaisia juttuja. Hyvä.